Tervetuloa! Tänään grillataan hotdogi. Meillä on tänään hotdogi teemana, ei mitään sen erilaisempaa tai ihmeellisempää, mutta testataan tuotteita lähinnä. Meillä on täällä testissä Pupsin sämpylä. Tää on semmonen, mikä aukeaa tosta päältä, eli tää on semmonen niinku pro-malli. Ja sitten meillä on tässä myöskin Pupsin Original Hotdog Nakki. Nämä on kumpikin jotain uutuuksia ja tarkoitus olisi saada näillä aikaan ilmeisesti mahdollisimman loistava hotdog-kokemus. Mikä sun oma kokemuksessa on hodareista? Hotdogi on, hodari on hyvä pikku eväs sinne tänne välillä. Jostain syystä sitä välillä tekee mieli, enkä edes ymmärrä miksi. Hodari on ihan jees. Mulla on äärimmäisen matala tunnelataus hodareihin liittyen, vaikka ne onkin hyviä. Et burgereita mä rakastan, hodarit on ihan jees, ja mä en tiedä miksi nämä kumpikin täytyy niinku sisällyttää samaan kategoriaan. Koska ne on molemmat Amerikkaa. Niin. Kumpi on enemmän Amerikkaa? Hodari vai hampurilainen? Erittäin hyvä kysymys. Ehkä hodari. Ehkä hodari on vähän jenkkiläisempi juttu. Et eikö hampurilainen on niinku, eikö sekin on vähän niinku enemmän importattu juttu, niin varmaan hodarikin on enemmän importattu juttu. Mutta se on jotenkin semmoinen, että kaikki vetää kaiken maailman stadioneilla hodaria pelin ohessa ja hodaria myydään jokaisessa kadun nurkassa ja näin päin pois. Ja hodarista lähtenyt liikenteeseen paljon legendaarisia asioita. Esimerkiksi Philly cheesesteak lähti aikanaan hodarista. Hodari on ehkä jenkkiläisempi. No, mutta kun paketti auki ja heitetään nakit tonne meidän Mustangiin, siellä on hyvät pöhinät päällä, tiukat lämmöt, aika jyty grilli, niin kuin huomaa heti iskee kunnon saunat sieltä päälle. Laitetaan tuohon noin nakkimakkarat paistumaan, otetaan pikkasen tuosta siitä suoraan alta lämpöä pois. Annetaan olla siellä hyvä tovi, että saadaan nakille vähän väripintaa. Sen jälkeen heitetään noin sämpylät sinne ottamaan vähän lämpöä ja katsotaan mitä laitetaan täytteeksi. Siellä on hodarit ollut nyt grillissä tovin, nakit ehkä 4-5 minuuttia, sämpylät ehkä 2 minuuttia. Vähän pyöritelty välissä. Nakit on napsahtanut jo valmiiksi, sehän ei meitä haittaa. Siellä on, oi kun on hyvän näköistä. On muuten oikeasti aika hyvän näköinen tää nakki, voi vitsi. No, tätä ei ihan hirveästi ole. Laita kaikki mikä on. Se ei ole välttämättä kovin paljon, mutta priorisoi se, minkä sä maistat. Saadaan ainakin yhteen vielä. Otetaan tuossa toi paremman näköinen toi sämpylä, niin otetaan toi keskimmäinen sitten semmoiseksi täyteversioksi. Toi on nyt sitten niinku sun. Ja sitten tietysti Sibbe. Yes. Mun mielestä näistä tuli oikeasti tosi hyvän näköisiä. Ja Simple Things Done Well, eli valittiin vaan tosi yksinkertaiset täytteet. Ei lähdetty laittaa sinne minkäännäköisiä salaatteja, ei kaalisia semmosia tai mitään muitakaan. Tai majoneesia. Tai majoneesia, niin nimenomaan herreistä. Kyllä mä itse asiassa, jos saisin ihan vapaasti valita, niin kyllä mä voisin pikku majoneesin mun hodariin laittaa. Sä tälleen hodaripuristina et hyväksy yhtään tätä. Joo. Mut on muuten kivan näköinen. Kivasti saatiin tuossa grillissä niin ihan vähän pintaa tähän sämpylää ja tuossa näkyykin pikkasen tuommoista niinku parilaviivaa. Näkyi tuossa, vaikka se olikin vaan tuolla grilliritilällä, mutta antaa vähän semmoista imagoa. Nokki on napsahtanut valmiiksi, tosi kivasti väriä, siihen saatiin pintaa. Muutenkin hyvännäköiset täytteet ja ei siinä muuta kuin maistetaan. No nyt tässä on niinku enää pikkubaitti jäljellä, niin vähän voisin kertoa mielipiteitä. No ensinnäkin toi sämpylä, niin se on selkeästi parempi kuin moni semmonen niin kuin halpa, jopa pahvinen sämpylä, mitä kaupasta saa haettua. Toi on ilmava, toi on kuohkea. Se ei sinänsä tuo mitään lisää tai upeata tohon noin, mutta se täyttää oman tarkoituksensa ihan loistavasti. Nakki on tosi kivan makuinen. Ei ole lähty turhaa pröystäilemään mausteilla siinä, mutta huomaa, että se on selkeästi mausteisempi kuin joku perus kymppinakki, mitä onkaan näitä. Et siinä on selkeästi enemmän makua. Pikkasen se pääsi napsahtaa jo tuolta grillistä ennen, niin ei hirveästi napsu hampaissa, mutta se johtuu vain kokista, ei nakista. Perushyvät täytteet. Kyllä mä sanoisin, että tää on erittäin hyvä perushodari. Ja aivan varmasti parempi kuin se hodari, mikä tuossa yhdessä jaksossa käytiin maistamassa nimeltä mainitsemattomalta korsolaisella grillillä. Kyllä tää on kyllä tää on ihan niinku solid 4/5 hodari.
Oikein hyvä, kyllä mä tykkään. Ja varmaan semmoisen pikku tuuningin sillä, että saisi just omaa makuun tehtyä loistavaa, niin varmaan pääsisi sinne 5/5. Tosi hyvä sämpylä, yksi parhaista sämpylöistä, mitä olen maistanut Hodarissa. Erittäin hyvä hodarinakki. Let's go. Eikä sinne muuta kuin kohti seuraavaa jaksoa ja näin päin pois.